Kaarlo on pieni kummituseläin, joka asuu syvällä Filippiinien viidakoissa. Kaarlon lempipuuhiin kuuluu puissa innokkaasti kiipeileminen ja hyppiminen. Viime aikoina Kaarlon elämää on kuitenkin järkyttänyt harvittavanlaatuinen ongelma. On niin vaikea olla kummituseläin, kun ei saa kunnon yöunia. Olen jo useana yönä peräkkäin vain istunut tässä puunoksalla huhuilemassa. Haluaisin vain olla kummituseläin ja hyppiä innokkaasti oksalta toiselle. Toivottavasti joku viidakossa asuvista ystävistäni voisi auttaa minua. Niin, Kaarlo ei ole saanut kunnon yöunia moneen päivään. Senpä takia Kaarlo on päättänyt lähteä tapaamaan muita viidakon asukkaita kysyäkseen heiltä neuvoa. Ensimmäisenä Kaarlo menee leijonan luo. Leijona on viidakon hurjin ja pelätyin kissaeläin. Päivää, leijona. Kas hei, Kaarlo. Sinä näytät hieman huonovointiselta. Onko kaikki hyvin? Itse asiassa minä tulin kysymään sinulta neuvoa. En ole nimittäin saanut unta monena yönä ja siksi olen kamalan väsynyt. Sepä kuulostaa harmittavalta. Ehkä sinun tulisi syödä muutama herkullinen gaselli. Minua ainakin alkaa hirmuisesti ramaisemaan syötyäni herkullisia gaselleja. Olen pahoillani, mutta kunnon kummituseläimet eivät syö gaselleja, edes herkullisia sellaisia. Kiitos kuitenkin. Ei ollut leijonan neuvosta apua Kaarlolle. Niinpä hänen ei auttanut muu kuin kävellä syvemmälle viidakon syövereihin masentuneen apinan luokse. Päivää, masentunut apina. Kuinka sinä tänään voit? Hei, Kaarlo. Tänään olen erityisen masentunut, joten en ole tehnyt juuri muuta kuin roikkunut tässä oksassa yhdellä kädellä. On niin masentavaa ajatella, että muutaman vuoden päästä tätäkään puuta tuskin on enää olemassa. Nämä puut ovat pian vessapaperia sekä mainoslehtisiä. Laittomat hakkuut trooppisissa sademetsissä aiheuttavat biodiversiteetin hävikkiä ja loukkaavat suuresti kansainvälisiä lakeja. Puissa elävät ja niistä ravintonsa saavat eläinlajit ajautuvat sukupuuttoon. Ja missä oksassa minä sitten roikun yhdellä kädellä? Ai, sepä kamalaa. Ajattelen, että pystyisit kenties auttamaan eräässä minua vaivaavassa ongelmassa. Joo, ei tässä itseäkään juuri naurata. Tuskin minä voin sinua auttaa. Voi. Vai niin? No kiitos kuitenkin. Ei auttanut masentunut apinakaan Kaarlo kummituseläin parkaa. Päinvastoin, nyt Kaarlo tunsi olonsa vielä surullisemmaksi ja epätoivoisemmaksi. Epävarmuus omasta kohtalosta tuntuu niin kovin raskaalta pienen kummituseläimen hartioilla. Kaarlon on matkustettava vieläkin kauemmas kotipuustaan vastauksia etsimään. Saako Kaarlo kummituseläin apua harmittamaan ongelmaansa? Se selviää seuraavassa jaksossa.